Ohjelmassa lukee nyt yhteenveto. En aio tästä aamusta tehdä mitään laajaa yhteenvetoa, mutta nostaisin muutaman asian, jotka mulle jäi mieleen tai jotenkin herätti. Tämä valtionapuasia niin, että sinne tulee terveyden edistämiseen nyt 1% niin kuin tästä valtionavun budjetista, niin se on kuitenkin kohtuullisen suuri raha, jos se on 240 miljoonaa, kun meidän koko raha-automaattiyhdistyksen potti on noin 300 miljoonaa. Et puhutaan niin kuin sen suuruisesta asiasta. Ja nyt meidän aktivistien, toivottavasti ministeriön avustuksella, pitäisi huolehtia siitä, että se oikeasti menee terveyden edistämiseen, koska kun se on sitä samaa könttärahaa, niin aika helposti se menee sitten erikoissairaanhoitoon tai johonkin muuhun näennäiseen terveyden edistämiseen, joka vaan leimataan terveyden edistämisen nimellä. Ja tämä on nyt varmaan sellainen asia, jota ne ihmiset, jotka on tässä sote-uudistuksessa mukana, niin pitäisi katsoa, että se oikeasti saataisiin tähän käyttöön. Toinen asia tästä hankkeiden juurruttamisesta, että hallitus yrittää tässä kärkiohjelmilla sitä tehdä, mutta ei me nyt ihan nollia oltu tähänkaan asti, että nyt tänäkin päivänä kyllä tämä pakkaohjelma on yksi sellainen asia, joka on hyvä esimerkki siitä, että se on juurtunut sinne kuntiin, ja eikä pelkästään tähän alkoholiasiaan, johon se oli alun perin ajateltu, vaan sitä on nyt pystytty laajentamaan sitten myöskin tupakka- ja rahapeli- ja huumepuolelle, joka on musta niin kuin hyvä esimerkki. Ja tämä savuton kunta-asia on hyvin samantyyppinen asia, että kunnat on kuitenkin ottanut aika paljon sitä työtä tehdäkseen, jolloin se on sinne juurtunut. Miksi niin on käynyt, niin kyllä siinä varmaan on kaksi asiaa. Toinen on se, että ne ohjelmat on erittäin hyviä ja käyttökelpoisia. Ja toinen on se, että se on ollut yhteistyötä järjestöjen ja kuntien ja muiden asiantuntijoiden välillä, joka on myöskin mahdollistanut sitten vähän muutakin rahoitusta kuin kuntien rahoitusta siihen. Tässä ehkä ne, jotka mä... Ehkä tuosta tupakkalaista yksi huolenaihe siinä on kyllä, että miten näille sähkösavukkeille nyt sitten käy. Että silloin kun me annettiin siitä Merille lausunto tästä asiasta, niin meidän huoli oli siis se, että jos siitä tulee tämmöinen nuorison villitys, niin sitten me ollaan niin kuin helposti aika hukassa niin kuin terveyden edistämisen ja kontrollin keinoin. Mutta ehkä tämä nyt oli sitten niin kuin pienin paha, mitä siinä oli sitten tehtävissä, mutta varmaan niin kuin järjestökentällä ja muualla kannattaa tähän nyt kiinnittää huomiota ja näissä seurantajärjestelmissä oikeasti nähdään, miten siinä käy. Että muilta osinhan se näyttää aika hyvältä. Mutta sitten, että tämä palkinto meni Merille ja Lauralle, on minusta erinomainen asia. Nyt seuraavaksi ei ole sitä yllätysohjelmaa, joka siis oli jo, mutta on tulossa uusi kirja, ja Antero, onko tämä nyt niin kuin mainospuheenvuoro vai esittely, vai miten sä tulkitset tätä? No ehkä tässä on vähän molempia, mutta edustan tässä nyt kuitenkin, siis mä oon Antero Heloma THL:stä ja olen tämän tulevan kirjan päätoimittaja, mutta siis kirja ei ole THL:n julkaisema, eli siinä mielessä mä mainostan nyt sitten vähän niin kuin toisen tahon kirjaa, mutta tietysti olen sen takia tässä nyt, että koska olen ollut näin paljon mukana tässä kirjassa, ja mun lisäkseni toimituskuntaan on kuuluneet Tellervo Korhonen, Kalervo Kiianmaa ja Klaas Vinell. Ja sitten kirjoittajia on todella iso määrä. Ja Kirsi on täällä, Kirsi Haikarainen mun vieressä. Hän on kustannustoimittaja kustannusduodekimista ja auttaa mua vähän tässä liikkumaan tässä Terveysportin sivulta, josta tämä kirja löytyy. Nimittäin nyt julkistetaan kirjan sähköinen versio
Eli siis nämä kirjan verkkosivut ja sitten itse painettu kirja tuossa vuodenvaihteessa. Mutta Kirsi ehdotti tässä sellaista, että hänen mielestään tässä salissa on hyvin paljon sellaisia, jotka ovat osallistuneet tämän kirjan kirjoittamiseen. Ja että voisiko kaikki ne henkilöt, jotka on osallistuneet tämän kirjan kirjoittamiseen, niin nousta ylös. Se oli Kirsin ehdotus. No. No reilu 10 kuitenkin löytyy. Ja sitten tämän lisäksi on vielä muitakin, jotka eivät tässä tilaisuudessa ole päässeet tänne paikalle. Eli tämä kirja on siis nyt jatkoa näille tämän kustantamon riippuvuuskirjojen sarjalle, jossa on aikaisemmin ilmestynyt alkoholiriippuvuus. Siellä on ilmestynyt rahapeliriippuvuus ja sitten myöskin huume- ja lääkeriippuvuus. Ja nyt sitten siis ilmestyy tämä tupakka- ja nikotiiniriippuvuus viimeisenä, mutta ei minusta suinkaan vähäisimpänä. Ja nyt me mennään vähän katsomaan tuolta sivulta, eli tuolta terveysportista, mitä sieltä voi löytyä. Eli me mennään näihin pitkäaikaissairauksiin. Ja sieltä sitten päästään tähän kirjaan. Me voidaan mennä vaikka lukuun 1 ensin, jos halutaan. Meillä on kirjassa noin, oliko se 17, kun näitä lukuja oli? 18. Lukuun 1 ja sieltä sitten klikata vaikka joku kohta. Ja näissä on sitten myöskin viittaukset. Täältä on helppo sitten päästä esimerkiksi tiettyihin kuviin, jotka ovat niin kuin klikkausten takana, ja kirjassa on aika paljon kuvia. Tässä on nyt niin kuin tupakka- ja nikotiiniriippuvuuden kulku, ensimmäinen kuva kirjassa, ja sitten jokaisesta luvusta löytyy useita kuvia. Siellä on tuo kuvat ihan erikseen vielä, jos haluaa katsoa nimenomaan kaikki kuvat, niin voidaan klikata sitä kuvat kohtaa, jolloin ne saadaan esiin sieltä. Myöskin tämä äskeinen Kirsi Vähäkankaan pitämän luennon teksti löytyy, ei nyt varmasti ihan samanlaisena, mutta kuitenkin asia löytyy myöskin tästä kirjasta. Sieltä sitten, joka ei mielestään nyt päässyt riittävän hyvin jyvälle asiasta, niin sitten voi täältä kirjasta lukea sen ja parantaa tietämystä vielä tästä asiasta, nikotiinin haittavaikutuksista. Meillä on siellä sitten, mihinkäs lukuun me nyt olisi vielä hyvä mennä. No, täällä on myöskin tästä Mikaelin lukuista. Mikael Ekbladin raskauden aikaisesta, tästä tuli äsken keskustelua aika paljon, eli sieltä löytyy raskauden aikaisen tupakoinnin yleisyydestä ja vaikutuksista. Ja tässä on nyt tuo kuva, joka on itse asiassa, tämä on THL:n kuva. Joo, lopullisen kirjaan kyllä. Ja tämähän on nyt verkossa vaan, että tätä verkkoversiota vielä voi niin kuin korjata ja muuta, koska kirja on niin kuin tavallaan siinä vaiheessa, että se ei ole niin kuin täysin valmis, mutta se on niin paljon valmis, että se voidaan nyt, on voitu avata täällä verkossa. Tässä näitä tupakointilukuja raskauden aikana. Sitten on myöskin kirjassa on aika paljon tämmöisiä tapausesimerkkejä, jotka otetaan sieltä vaikka yksi valitaan astmasairastavan naisen tukeminen tupakoinnin lopettamiseen. Eli siinä kerrotaan miten tämmöinen tapaus on hoidettu ja miten siinä on sitten onnistuttu. Ja
vastaavia muita löytyy myöskin kirjasta. Niin näitä tapauksia tulee varmaan tänään tänne lisää, mutta ne on nyt tullut vähän siirrossa sinne. Joo, eli niin. Näytetäänkö niitä työkaluja vähän sinne? No näytetään, joo. Et tuota, eli kun näitten, täältä löytyy. Joo, täällä on tosiaan nämä työkalut ja tässä on kustannustoimittajan kauniilla käsialalla kirjoitettu. Nyt mä en saa tätä pienennettyä, kun mulla ei ole tässä, ai on mulla näppis tässä, jos mä osaisin vaan pienentää sen. Mutta kyllä te saatte tästä käsityksen. Eli täällä on tällainen mallivastaus ja sen lisäksi täältä löytyy tämän sama lomake, niin että sen voi tulostaa esimerkiksi potilastyöhön sitten. Näitä lomakkeita ei ole ihan kaikki vielä tuonne laitettu, ja näitä tullaan ulkoasullisesti vähän siistimään, mutta joka tapauksessa ajatuksena on, että jokainen löytäisi sieltä sitten semmoisia itselle sopivia kivoja lomakkeita, joita opettelee käyttämään ja sujuvasti sujuu sitten se, että... Joo, eli tämmöistä niin kuin interaktiivisuutta löytyy myöskin kirjasta. Onko jotain kysyttävää tähän kirjaan liittyen? Ai niin, sen verran voidaan näyttää vielä tästä etusivulta se, että kun mennään... Niin ja tosiaan se rahapeliriippuvuus löytyy täältä alta, ja se on täsmälleen muuten sama kuin se kirjaversio, joka on ollut myynnissä. Mutta tähän on päivitetty nyt tuo uusi arpajaislaki, että Veikkaus Oy on sitten ainut toimija, joka siellä näkyy. Ja sen verran vielä tuosta, että jos teitä kiinnostaa toi meidän kirja, niin sinne sivustolle pääsee, meidän verkkokauppaan pääsee sitten tätä kautta, että voi tilata itsellensä ton kirjaversion ilmestymistiedon ja ei jää sitten kyydistä pois sen kirjan lukemisessa. Helmikuun loppuun asti on tämä vapaasti käytettävissä terveysportissa tämä sisältö, että sinne asti kannattaa kaikkia kollegoita ja kaikkia aiheesta kiinnostuneita myös ohjata, että vaikka omaan organisaatioon ei olisi ostettu tuota aineistoa, niin sinne pääsee. Ja sit, jos on ostettu, niin sitten sitä suuremmalla syyllä voi käyttää jatkossakin. Eli hyvää luettavaa niin kuin joululomalle tässä kaikille. Okei, kiitos tarkkaavaisuudesta. No niin, tämä kiitoksia erinomaista, että tämmöinen kirja saadaan kasaan, että saadaan kaikki asiat samaan kanssa. Nyt meillä on ruokailutauko, joka kestää tunnin. Ollaan takaisin täällä 13.30, jolla alkaa nämä erilaiset ryhmät tässä samassa tilassa. Tämä jaetaan kolmeen osaan ja sen mukaan, miten voitte, mikä teitä kiinnostaa, niin olette sitten valinnut sen oman ryhmänne.